Järkevästi liikkeellä. ST1. Autolämmön markkinajohtaja, Originaali Defa. Continental-renkaat takaavat turvallisen pidon kaaran koeajoihin. Kaikille hyvät kaupat. Tori.fi. Vakuutukset helposti verkosta. Pop-vakuutus.fi. Jossa tämä Corsa OPC on kyllä oikein tämmöinen nautittava, mukava pikkusporttipeli, jolla on hauska niin sanotusti viihdyttää itseään. Arkiajossa, jokapäiväisessä ajossa ehkä tuo aika kovaksi viritetty alusta ja sitten vähän vikuripäinen ohjaus on sellaisia asioita, ennen kaikkea tietysti vikuripäinen ohjaus on, kun käyttää tehoa vähän enemmän, niin jotka ei ehkä sitten sellaisessa ihan arkipäiväajossa ole niitä kaikkein hauskimpia ominaisuuksia, mutta tosiasia on se, että tässä moottorissa on alevääntöä voimaa niin paljon, että ihan siellä niinku yläkierroksella ei tarvitse olla, vaikka haluaisi sellaista vauhdin tuntua, sporttisempaa ajotunnelmaa. Ja silloin kun mennään väännöllä, vähän matalimmalla kierroksilla, mutta silti vauhdikkaasti, niin tuollaista vetelyä ja vihuripäisyyttä ei esiinny niin paljon. Eli täällä voi kyllä ajaa vauhdikkaasti ilman, että tarvitsee pitää koko ajan hulluna ratista kiinni. Ja verrattuna joihinkin vanhempiin Opel-versioihin, tiukkoihin OPC-versioihin, niin tämä Corsa on kyllä varsin hienostunut tapaus. Eli ei tämä nyt sellaista vetelyä ja vikuripäisyyttä ole ollenkaan, mitä ennen aikaa Opeleissa totuttiin näkemään. Tässä kumminkin kuski on koko ajan niin sanotusti tilanteen herra, kunhan vaan muistaa pitää ratista kunnolla kiinni. 0-100 kiihtyvyys on 6,8 sekuntia ja tässä nyt otetaan sitten tämmönen pieni testi, sopiva tämmönen maantiepätkä. Pystyy, sanotaan nyt, että tekemään semmoisen 0-60 kiihdytyksen. 100 asti ei tässä pätkällä voi tehdä, mutta että tässä nyt vähän näkee. Otetaan nyt esimerkin vuoksi pikkusen kierroksia ylös ja sitten ajovakautus tuli ja sieltä tuli heilautus ratissa, mutta tietenkin kun tartutaan kiinni, niin tilanne on ihan hyvä. Mutta ei toi nyt ole mikään sellainen, että kädestä lähti siirti, kun kunnolla pitää kädessä, mutta vaatii sen, että on semmoinen riuska ote. Ja tämmöistä pientä vetelyä ja vikuripäisyyttä sitten huomaa myös urissa, vähän uraherkkyyttä on. Tietenkin tässä on leveät matalaprofiilit renkaat, joka vaikuttaa omalta osaltaan tuohon ominaisuuteen. Moottorin äänet, pakoäänet on viritetty nelisylinteriseksi koneeksi, aika kivan kuuloisiksi. Ja eihän tämä nyt tietenkään mitään mieletöntä juhlaa ole tuon äänimaailman puolesta, mutta kyllä sitä nyt ihan mielellään kuuntelee. Eli siinä mielessä on nähty vaivaa sporttitunnelman luomiseksi ja hyvä niin. Tällaisessa autossa toki ostaja sitä juuri kaipaa, sitä vaatii tämmöinen haetaan. Erityiskiitos tulee tästä hyvästä, todella hyvästä istuimesta. Erittäin hyvä tuki on niin kuin joka suuntaan ja pitää hyvin täällä paikallaan, vaikka on nahkapintainen. Erittäin hyvää työtä sillä saralla. Ja ergonomia on myöskin erinomainen. Ratin saa hyvälle etäisyydelle, hyvät säädöt. Ja vaihdekeppi löytyy kivasti tuolta ja siinä on riittävästi niin sanotusti kokoa, paksuutta ja näköä, jolloin saa sitten isollakin kouralla kunnon otteen. Ja ohjaus tuntumaan tässä uudistetussa ja uudessa Corsassa erinomaisella tasolla ja sen huomaa myös tässä OPC:ssä. Erittäin tarkkaa ajoa voi harrastaa ja sitä kautta kyllä sitten rataa, jos saa kierroksista nopeita halutessa. Ja alusta sopii kyllä paremmin rata-ajoon ja vauhdikkaampaan ajoon kuin mukulakivelle. Nimittäin sen verran tosiaan on viritysastetta sporttiajoon sopivaksi tehty, että oikein sellaisissa kovissa asfaltin reunapaikoissa, kolhuissa ja kuopissa ja sitten mukulakivellä, niin kyllä pikkusen meinaa paikat lähteä hampaista. Mutta se on omalta osaltaan kyllä sellainen tunnelmaa tuova seikka ja sopii tällaiseen tämän tyyppiseen autoon. Järkevästi liikkeellä. ST1.
autolämmön markkinajohtaja Originaali Defa. Continental-renkaat takaavat turvallisen pidon Kaaran koeajoihin. Kaikille hyvät kaupat. Tori.fi. Vakuutukset helposti verkosta. Pop-vakuutus.fi.